So, moikka moi kaikille! Moi! Me ollaan Tuomas ja Arttu ja me ollaan nuoriso-ohjaajina Pirkkalan kunnalla. Ja tää on meidän YouTube-kanava. Meidän YouTube-kanavalla tulee ainakin olemaan jonkinlaisia live-videoita, joissa esiintyy myös vieraita muun muassa täältä Tupe-maailmasta. Ja e-urheilumaailmasta. Kyllä. Ja lisäksi meillä on tarkoituksena tuottaa tänne kanavalle sisältöä muun muassa By Day-tyyppisistä videoista ja jonkinlaisista haastevideoista. Ja pelivideoita ja... Ja niitä videoita, mitä te toivotte siellä kyllä toisessa päässä. Eli jos just sulla on siellä idea, että mitä me voitaisiin alkaa tekemään meidän YouTube-kanavalle, niin laita kommentteihin tai sitten johonkin meidän someen slaidaa DM ja laita viestiä. Meidän somet löytyy tuossa alhaalta descriptionista ja kanavan tiedoista, niin sieltä pääsee seuraamaan meitä myös somemaailmassa. Näin on. Mutta nähdään YouTuben ihmeellisessä maailmassa. Se on. Moido. Moro.